No niin. Design Forumista muutama sana. Ollaan ehkä teille monelle tuttuja, mutta mehän ollaan siis melkein jo 150 vuotta vanha muotoilun käytön edistämisen yhdistys. Ja me ollaan nimenomaan yhdistysmuotoinen, että meidän jäseneksi saa liittyä, jos haluaa ryhtyä tukemaan meidän agendaa ja ajaa tätä samaa asiaa, mitä me tehdään. Ja kun me puhutaan nyt muotoilusta, niin me puhutaan siitä nimenomaan laaja-alaisesti ja nimenomaan niin kuin liiketoiminnan kehittämisen yhteydessä. Ja sisältäen esimerkiksi just business designin tai kiertotalousperusteisen muotoilun tai palvelumuotoilun ja niin edelleen. Ja nyt kun me puhutaan tulevaisuuskestävästä liiketoiminnan kehittämisestä, niin me ajatellaan, että kiertotalous on nimenomaan yksi keino, tai itse asiassa aika niin kuin ratkaisevakin keino kestävän liiketoiminnan kehittämiseen. Ja tänään me perehdytäänkin erityisesti just siihen aiheeseen, miten se kiertotalous tuodaan osaksi liiketoimintaa. Ja meillä on siitä mukana hyvät asiantuntijat Impactlista, Max ja Emma-Sofie. Ja lisäksi me saadaan vielä kansainvälinen vieras tähän webinaariin mukaan tuossa puolen aikoihin, että pysykään linjoilla. Sitten mä näytän vielä noista meidän tulevista osioista. Meillä on tähän valmennukseen liittyen vielä 2 osioa tämän Impactlin teeman jälkeen tulossa. Tulevaisuuskestävä tuote- ja palvelutarjoama kilpailuetuna, jonka vetää Gaia Consulting. Ja sitten marraskuussa vielä Miltonin vastuullisuusviestinnän tulevaisuus. Ja tervetuloa mukaan sitten vielä niihinkin. Mutta nyt mennään ensin tähän Impactlin päivän aiheeseen. Olkaa hyvä, Max ja Emma-Sofie. Kiitos Saja ja huomenta kaikille ja tervetuloa mukaan myös mun ja Maxin puolesta. Mä laitan täältä meidän tämän päivän materiaalin näkyviin. Pieni hetki. Jes, ja nyt pitäisi toimia, eikö vain? Kyllä, ja nyt näkyy koko näytöntilassakin. No niin, hyvä. Pahoittelut. Pieni tekninen hämmennys tietenkin tähän alkuun. Hei, lyhyesti meidän esittelyt tähän alkuun. Mun nimi on tosiaan Emma-Sofie Kukkonen ja mä vedän meillä Impactilla meidän palvelumuotoilutiimiä. Eli mun tiimissä erityisesti keskitytään auttaa yrityksiä suunnittelemaan tässä vähän niin kuin uudessa ajassa heidän tuotteita ja palveluita niin, että ne huomioi toisaalta asiakkaat, ihmiset, käyttäjät, liiketoimintatarpeet, mutta nyt sitten myös uutena vaatimuksena nämä keskeiset vastuullisuusteemat. Ja tänä aamuna mä oon saanut mukaan meiltä täältä Impactlilta mun kollegan Maxin. Sä voisit vielä lyhyesti esitellä itsesi. Totta kai, moikka kaikki. Max Knutsson tosiaan mun nimi. Mä vedän meillä Impactlillä meidän strategia tekemiseen liittyvää tiimiä ja vähän vastaavalla tavalla kun Emma tuossa äsken kertoi, niin tosiaan tämä keskittyy enemmän nyt semmoiseen, että miten vastuullisuus ja kiertotalous siihen liittyen myöskin tuodaan osaksi yritysten strategiaa ja miten se tuodaan niin kuin osaksi sitä niin kuin liiketoimintaa siinä käytännössä. Että paljon liittyen siihen, että minkälaisia liiketoimintamalleja tämän ympärillä rakennetaan, mikä se liiketoimintapotentiaali on ja mistä se liiketoiminta-arvo sitten loppujen lopuksi tulee. Mutta enemmän niistä kohta. Hauska tavata kaikki. Ja vielä tähän alkuun ihan lyhyesti Impactlista. Yrityksenä me tehdään siis tosiaan konsultointia vastuullisuusteemoihin keskittyen ja erityisesti ehkä meidän fokuksessa on sitten tämä niinku liiketoimintakulma, eli autetaan asiakkaita tuomaan nämä vastuullisuusteemat keskeiseksi osaksi heidän liiketoimintaa, strategiaa. Tänään me tullaan keskittymään erityisesti kiertotalouteen ja kiertotalouden liiketoimintamalleihin, mutta totta kai meidän pöydällä näkyy sitten yhtä lailla myös nämä muut keskeiset vastuullisuuteen liittyvät teemat, eli ilmasto, luonnon monimuotoisuus, ihmisoikeudet ja toisaalta sitten yhdenvertaisuus. Ehkä meidän toimintatavasta sen verran lyhyesti, että me nähdään tosiaan, että siirtymä vastuulliseen liiketoimintaan on iso muutos ja vaatii myös toimia organisaatioissa, yrityksissä,
jokaisella osa-alueella. Ja tätä muutosta me sit osaltamme tuetaan muotoilemalla sekä strategiaa, liiketoimintaa, niitä palveluita ja tuotteita, mutta sitten myös kyvykkyyksiä ja prosesseja, jotka sitten tukevat tätä vastuullisuussiirtymää yrityksissä. Kiertotalouden vinkkelistä me työskennellään ihan sieltä liiketoimintamallien kehittämisen vinkkelistä, kun sitten taas myös niin kuin ihan tuotekehitykseen ja sen tukemiseen asti. Lyhyesti tästä aamun agendasta ja aiheista. Tänään tosiaan tullaan keskittymään siihen, että miten lähdetään yrityksissä edistämään tätä kiertotalouden mukaista liiketoimintaa. Meillä on tunti aikaa tänään varattu tähän ja tämä tulee kulumaan tosi nopeasti. Mutta me ollaan suunniteltu nämä kokonaisuus ja tämä aamu niin, että ehditään käymään hyvin läpi, että mistä tämä kokonaisuus koostuu. Ja sitten tosiaan otetaan loppuun vielä kertaus siihen tulevan työpajan päivämäärään. Eli siellä sitten pääsee halutessaan syventämään tätä teemaa vielä sitten pidemmälle. Mutta käydään lyhyesti läpi, että mitä teemoja me tuodaan tänään keskusteluun. Aloitetaan tosiaan tämän liiketoimintapotentiaalin näkökulmasta. Puhutaan sen jälkeen keskeisistä keinoista tehdä tätä kiertotalouspohjaista liiketoimintaa. Sitten saadaan case-esimerkki, eli kuten Saija tuossa jo mainitsikin, niin saadaan erittäin mielenkiintoinen yrityspuheenvuoro suoraan tuolta Amsterdamista, Hollannista, eli Marianne van Leuven, joka on työskennellyt Decathlonilla pitkään heidän kiertotalousliiketoiminnan kehittämisen ja liiketoimintamallien kehittämisen ja pilotoimisen parissa tulee jakamaan muutaman keskeisen opin, mitä hänelle on jäänyt tältä matkalta mukaan. Ja sitten tosiaan lopuksi kerrotaan vielä meidän opit siitä, että miten tätä kiertotalousliiketoimintaa kannattaa lähteä lähestymään, miten lähteä liikkeelle ja toisaalta mitä voidaan oppia muilta toimijoilta tämän teeman suhteen. Mutta tällainen suunnitelma nyt tälle seuraavalle tunnille. Jos teillä tulee tässä puheenvuorojen aikana kysymyksiä, niin kirjoitelkaa niitä vaan chattiin. Otetaan loppuun lyhyt hetki vielä sit yhteiselle keskustelulle. Jes, mutta tässä kohtaa mä siirrän Max mikrofonin sulle ja päästän sut ääneen tämän meidän ensimmäisen osion kanssa. Kiitos. Eli aloitetaan tosiaan lyhyesti siitä, että mistä se niin kuin liiketoiminnallinen mahdollisuus tässä kiertotalouden tiimoilta oikeastaan tulee. Ja jos mennään siihen seuraavalle kalvolle, niin varmaan monelle hyvinkin tuttua, mutta se, että mistä kiertotaloudesta käytännössä on kyse, niin hyvin lyhyesti, niin siinähän on kyse siitä, että pyritään pitämään tuotteet ja materiaalit kierrossa mahdollisimman pitkään sen sijaan, että ne päätyy nopeasti jätteeksi. Ja käytännössä, mitä tämä monesti niin kuin tarkoittaa, niin toisaalta sitä, että yritetään etsiä niitä mahdollisuuksia, miten voidaan korjata, uudelleen käyttää tai kierrättää erityyppisiä tuotteita, mutta sitten myöskin hyvä pitää huomiossa myöskin se, että miten tavallaan muotoilun avulla tässä niin kuin saadaan tavallaan niin kuin mahdollistettua myöskin tämä, että miten niitä tuotteita suunnitellaan sillä tavalla, että se mahdollistaa myöskin näitä kiertotalouden eri liiketoimintamalleja. Ja tähän liittyy sinänsä niin kuin hyvin vahvasti vastuullisuuteen ja vastuulliseen toimintaan, mutta sitten toisaalta on myöskin niin kuin eri tekijöitä, minkä takia tämä on niin kuin nyt hyvinkin niin kuin tärkeää. Että toisaalta ollaan nähty, että tähän on tullut aika paljon erityyppistä uutta sääntelyä, mikä kiristyy, luo sitten uusia vaatimuksia. Näissä monesti ehkä se niin kuin suorat vaikutukset, varsinkin sit, jos on pienempiä yrityksiä, niin ei tule ehkä ihan heti, mutta sitten kun toimitaan suurempien yritysten arvoketjussa, niin sitten vaikutukset tulee helposti sitä kautta sitten olennaisiksi myöskin niin kuin pienemmille toimijoille. Toisaalta myöskin niin kuin ollaan huomattu aika vahvasti, että vastuullisuustavoitteet korostuu aika paljon enemmän nykyään kuin mitä ehkä aiemmin on ollut. Ja tätä kautta sitten myöskin niin kuin yrityksiltä odotetaan hyvin niin kuin kunnianhimoisia ympäristötavoitteita, joista nyt kiertotalouteen liittyvät voi olla yksi. Sitten ehkä kolmas pointti tähän liittyen vielä on, että eri sidosryhmien odotukset muuttuu. Toisaalta tässä on niin kuin myöskin sitä, että
vaikka sijoittajien näkökulmasta halutaan niin kuin tietää enemmän, että mistä se vastuullisuus tulee, halutaan saamaan sitä niin kuin läpinäkyvyyttä, mutta sitten toisaalta myöskin kuluttajienkin suunnalta ollaan nähty, että tämän tyyppisiä vaatimuksia on noussut enemmän ja enemmän esille kuin mitä aiemmin. Ja sitten ehkä lopuksi, ennen kuin mennään noihin varsinaisiin niin kuin kvantifioitaviin asioihin, niin totta kai niin kuin kiertotalous ja se, että pystytään niin kuin hyödyntämään materiaaleja mahdollisimman niin kuin hyvin, niin sit auttaa myöskin niin kuin yrityksiä hallitsemaan niitä toimitusketjuun liittyviä riskejä, missä ollaan tässä nyt niin kuin viime vuosina kuitenkin huomattu, että siellä on ollut monellakin toimialalla vähän haasteita siitä, että mistä saadaan niitä raaka-aineita ja materiaaleja sitten tuotteisiin. Mutta siitä oikeastaan, jos mennään siihen, että minkä tyyppisestä potentiaalista näissä oikeasti on kyse. Ja tässähän nyt niin kun se pääpointti oikeastaan on siinä, että se niin kun liiketoimintapotentiaali niin kun kiertotalouteen liittyen on todella merkittävä. Et toisaalta on niin kun arvioitu, että Euroopan tasolla, jos katsoo niin kun kuluttajatuotteisiin liittyviä kiertotalousmarkkinoita. Sitä on arvioitu, että se vuosikymmenen lopussa olisi semmoinen 400-650 miljardia euroa vuodessa, mikä on niin kuin todella iso Euroopan tasolla. Ja sitten siihen vielä, kun ottaa huomioon sen, että tämä niin kasvuprosentti, mikä tässä on niin kuin odotetaan, että tästä tulee, niin on niin kuin merkittävä verrattuna siihen, miten monet markkinat niin kuin yleisesti kehittyy. Että tavallaan tältä kautta tulee tulemaan vahvasti niin kuin kasvua tulevina vuosina. Toisaalta mihin tämä niin kuin voimakas kasvu, ja tämä myöskin niin kuin johtaa siihen, että on erinäköisiä arvioita ollut siitä, että riippuen vähän toimialasta, mutta kuitenkin semmoinen melkein jopa niin kuin 1/3 siitä toimialan liikevaihdosta voi siellä vuosikymmenen lopussa tulla kiertotalouteen liittyvistä niin kuin tuotteista ja palveluista. Ja tässä mennään myöhemmin vielä, mitkä ne niin kuin mallit siinä on. Mutta kuitenkin niin kuin puhutaan aika merkittävästä osasta siitä niin kuin kokonaisuudesta. Ja sitten tietenkin niin kuin unohtamatta myöskään sitä, että mikä se vaikutus tällä on katteisiin, niin monessa ollaan niin kuin huomattu, että niin kuin tietyissä tapauksissa voidaan saada huomattavasti parempaa katettakin myöskin irti kun tuodaan tämmöisiä kiertotalouteen liittyviä liiketoimintamalleja osaksi sitä omaa toimintaa, että tässä esimerkkinä just Decathlonin kautta saatu tämmöinen tutkittu sitä, että miten hyvin katteita ollaan sieltä saatu, ja siellä on ollut jopa reilu 2-kertaisia katteita verrattuna siihen, mitä niin kuin aiemmin. Ja tuossa nyt ehkä semmoinen mielenkiintoinen huomio, että tosiaan Decathlonhan tuossa 22 teki jo 280 miljoonaa liikevaihtoa kiertotalouteen liittyvistä liiketoimintamalleista, ja siinä seuraavaan vuoteen se kasvoi 27% sinne reiluun 400 miljoonaa. Puhutaan oikeasti aika merkittävästä liiketoiminnallisesta mahdollisuudesta. Sitten jos pilkotaan vähän, mennään sinne seuraavalle kalvolle ja pilkotaan vähän sitä, että mistä tämä arvo oikeastaan tulee ja miten sitä pystytään arvioimaan, niin tässä niin kuin tyypillisesti tosi tärkeässä roolissa on, että pitää ymmärtää se, että minkä tyyppiset arvoajurit siellä luo sitä toimintaa ja että miten näitä voidaan niin kuin kvantifioida. Että näitä arvoajureita sinänsä on niin kuin näitä suoraan kvantifioitavia liittyen niin kuin kustannuksiin tai sitten enemmän tuolla tulopuolella, mutta sitten toisaalta myöskin epäsuoria vaikutuksia, mitä voi olla sitten niin kuin vähän vaikeampi ehkä laskeskella auki, mutta että niillä voi olla niin kuin merkittävä vaikutus myöskin siihen liiketoimintaan. Täältä kustannuspuolelta ehkä niin kuin nostaisi sen, että totta kai niin kuin näissä voi olla eroja toimialojen ja yritysten välillä, mutta erityisesti vaikka niin kuin matalammat raaka-ainekustannukset tai sitten niin kuin jätekustannukset, kun niin kuin saadaan hyödynnettyä suurempaa osaa niistä niin kuin materiaaleista ja tuotteista. Ja sitten toisaalta myöskin matalammat asiakashankintakustannukset ollaan huomattu, että on joissain tapauksissa ollut niin kuin aika selkeä, että kun saadaan pidettyä asiakkaita siellä pidempään mukana siinä loopissa. Ja sitten taas niin vaihtopuolella tai tulopuolella, niin totta kai eri tai uudet niin kuin tulot
tulot periaatteessa uudenlaisista palvelumalleista. Tässä on nähty paljon sitä, että siirrytty enemmän semmoiseen niin kuin palveluiden tarjoamiseen fyysisten tuotteiden sijaan. Se on niin kuin yksi puoli siinä. Toisaalta ollaan huomattu, että myöskin sit tuomalla tämmöisiä kiertotalouden erilaisia malleja, niin voidaan saavuttaa uusia asiakassegmenttejä, mikä niin kuin monesti on myöskin sitten niin kuin iso asia liiketoiminnallisesti. Ja sitten totta kai, niin kuin tuossa edelliselläkin kalvolla tuli lyhyesti mainittua, niin pystytään myöskin niin kuin pidentää sitä aikaa, jolloin näistä tuotteista ja palveluista saadaan myöskin sitä niin kuin tulovirtaa aikaiseksi, jolloin sit siitä on positiivinen vaikutus. Sitten tuolla epäsuoralla puolella tosiaan se, että niin kuin brändiarvoonhan tällä voi olla isokin merkitys, on se sitten asiakkaiden näkökulmasta, sijoittajien näkökulmasta tai työntekijöiden niin kuin näkökulmasta, jossa sit voi olla niin kuin erityyppisiä vaikutuksia, mistä näkee tai näin. Ja sitten totta kai tuo niin kuin riskeihin niin kuin vastaaminen. Mutta oikeastaan näitä jos miettii, niin jos mennään siihen seuraavalle kalvolle, niin käytännössä se, mikä tässä tämän arvonluonnin kannalta on tosi tärkeää, on, että ymmärretään se, että mistä näistä arvoajureista tulee se paras mahdollinen liiketoimintahyöty. Et toisaalta, tämä on nyt aina vähän niin kuin yrityskohtaista ja voi olla toimialakohtaista, mutta ymmärretään se, että tuleeko se niin kuin liiketoimintahyöty enemmän sieltä kustannuspuolelta, tuleeko se jostain tietystä puolesta sieltä, esimerkiksi siitä, että saadaan materiaalikustannuksia alaspäin, vai onko se enemmänkin sitä, että saadaan niin kuin muita kustannuksia alas, tai tuleeko se sitten niin kuin hyvin pitkälti siitä, että saadaan sitä uutta tulovirtaa aikaiseksi. Ja sitten tätä tavallaan, kun niin kuin ymmärretään, että mistä se potentiaali just teidän niin kuin yritykselle muodostuu, niin se luo sitten tämmöisen erittäin hyvän pohjan siihen, että pystytään niin kuin priorisoimaan niitä eri mahdollisuuksia, mitä kiertotalouden alla on niin kuin paljonkin, ja tätä kautta sitten niin kuin miettimään sitä, että minne oikeasti kannattaa lähteä investoimaan ensimmäisenä, ja mikä on sitten semmoisia, mitkä kannattaa ehkä kokeilla pienemmillä investoinneilla, jos niihin liittyy sitten pienempää niin kuin potentiaalia. Mutta avaimena tässä just, niin kuin, että löydetään ne arvoajurit, mitkä tuo sen merkittävimmän vaikutuksen siihen liiketoimintaan. Ja se luo sitten sen niin kuin pohjan siihen. Mutta näin hyvin tiiviisti se, että mistä tämä niin kuin liiketoiminnan arvo muodostuu. Ja tässä vaiheessa mä antin mikin takaisin Emmalle, joka saa kertoa lisää sitten näistä eri malleista tämän tiimoilta. Kiitos Max. Ja tosiaan jutellaan seuraavaksi vähän näistä keinoista lisätä tätä kiertotalouden mukaista liiketoimintaa. Ja tosiaan nämä ehkä niin kuin tyypillisesti jaetaan tällaisen niin kuin 5 eri pääkategoriaan ja käydään nämä seuraavaksi ylätasolla yhdessä läpi. Ja tosiaan ehkä tärkeää tässä on niin kuin huomata se, että nämä keinot tosiaan sijoittuu sinne tuotteiden ja hyödykkeiden ikään kuin elinkaaren eri osiin. Ja pääajatuksena on se, että kun me mietitään jokaista osaa sieltä tuotteen elinkaaren varrelta, niin päästään myös silloin tehokkaasti vähentämään niitä negatiivisia vaikutuksia, jotka liittyy koko siihen tuotteen elinkaareen, ihan sieltä raaka-ainehankinnasta, sen valmistamiseen, kuljetukseen, jakeluun, sen elinkaaren tai käyttöjen aikaisiin päästöihin, ja sitä kautta toisaalta myös sit löydetään niitä mahdollisuuksia tehdä sitä liiketoimintaa ja päästä käsiksi näihin Maxin esittelemiin liiketoimintahyötyihin. Mutta aloitetaan täältä elinkaaren alkupäästä ja sinne sijoittuvalla teemalla, joka liittyy nimenomaan tähän niinku raaka-aineiden valintaan, tuotteiden suunnitteluun. Eli tässä on kyse siitä, että miten yritykset optimoi siellä tuotesuunnitteluvaiheessa siihen tuotteeseen kuluvien resurssien käyttöä ja toisaalta jo siellä niin kuin suunnittelu- ja kehitysvaiheessa pyrkii kaikin keinoin maksimoimaan tämän tuotteen käyttöjään. Eli niillä suunnitteluvalinnoilla varmistetaan se, että tämä tuote tosiaan säilyy korkeimmassa arvossaan, eli käytössä mahdollisimman pitkään, eikä jää esimerkiksi niin kuin lojumaan nurkkiin tai päädy liian nopeasti varaosiksi tai pahimmassa tapauksessa sinne
sinne kaatopaikalle. Ja tähän tosiaan niin kuin liittyy se, että suunnitellaan ratkaisuja, jotka on kestäviä, korjattavia ja mahdollistaa nämä kierrot, jotka Max kävi tuolla aikaisemmin läpi. Seuraavana voitaisiin avata hieman tätä jakamisalustaa ja siihen niin kuin liittyvää mahdollisuutta. Eli tässä on kyse siitä, että yritykset mahdollistaa tuotteen yhteiskäytön tyypillisesti useamman asiakkaan kesken, ja usein tässä on apuna myös jonkunlainen digitaalinen alusta, jolla se tuote saadaan tehokkaasti käyttöön. Moni on varmaan tässä kohtaa esimerkiksi käyttänyt yhteiskäyttöautoja, ja tosiaan tarkoituksena tässä on se, että kerätään tuloja sen tuotteen käytöstä ja jaetaan se, tavallaan niin kuin se käyttö useamman käyttäjän välille, mutta että samaan aikaan myös sit ympäristön näkökulmasta nostetaan sitä käyttöastetta mahdollisimman korkeaksi, jolloin se jo kerran valmistettu tuote tai hyödyke saadaan niin tehokkaasti käyttöön kuin vaan mahdollista. Eli minimoidaan se aika, jonka se lojuu jossakin niin kuin käyttämättömänä. Seuraavana otetaan kiinni tästä hyvin tunnetusta tuotepalveluna mallista. Eli tässä on yksinkertaisimmillaan kyse siitä, että yritys tarjoaa asiakkaille mahdollisuuden käyttää tuotetta joko tilausmaksua vastaan tai käyttömaksua vastaan ilman, että asiakkaalla on tarve omistaa tätä tuotetta itsellään. Toisaalta riippuen siitä yrityksen liiketoiminnasta, niin voi olla myös mahdollista, että on oikeastaan järkevää tarjota ei sitä tuotetta palveluna, vaan ikään kuin tämä lopputulos, jota asiakas havittelee palveluna. Eli jos ajatellaan, että yritys on vaikka aikaisemmin myynyt remontointiin liittyviä työkaluja, niin kiertotalouden näkökulmasta tässä voisikin olla niin kuin mahdollisuus miettiä, että siirrytäänkin tarjoamaan sitä remontointilopputulosta palveluna. Eli sen sijaan, että vuokrattaisiin vain ne työkalut, niin voidaankin oikeastaan siirtyä myös tarjoamaan sitä itse niin kuin remontointia palveluna. Neljäs keino liittyy nyt nimenomaan tähän tuotteen elinkaaren pidentämiseen, eli siinä keskitytään hankkimaan lisätuloja tuotteen elinkaaren varrella erilaisten palveluiden kautta, eli siellä voi olla päivityspalveluita, mutta sitten myös toisaalta iso mahdollisuus osallistua siihen tuotteen jälleenmyyntimarkkinaan. Eli korjauksen ja huollon näkökulmasta tarkoituksena on yhtä lailla pidentää sitä tuotteen käyttöikää, luoda asiakasarvoa, mutta samaan aikaan sit lisätä liiketoimintaa tarjoamalla niitä huoltopalveluita, voi olla kertamaksua vastaan, toisaalta myös sopimushuoltoja vastaan. Toisaalta tarjotaan mahdollisuuksia päivittää tuotetta niin, jotta sen niin kuin käyttöikä pidentyy. Mutta sitten isona mahdollisuutena, ja tämä on ehkä tällä hetkellä, jos ajatellaan markkinaa, niin kaikista ehkä eniten yritysten hyödyntämä, niin tämä myös ja kuluttajien niin kuin omaksuma on tämä niin kuin jälleenmyyntimarkkina. Eli tarjotaan alustaa asiakkaiden välisen jälleenmyynnin mahdollistamiseksi, tai sitten toisaalta ostetaan tuote itselle takaisin ja myydään se sitten niin kuin sen jälkeen eteenpäin. Viimeisenä keinona on sitten taas tämä niin kuin tuotteen takaisinottaminen, eli mahdollistetaan, että sen tuotteen osat, materiaalit tai osa niistä saadaan takaisin yritykselle, kun sen tuotteen käyttöikä on lopussa. Eli tämä niin kuin, tuotteen osien, raaka-aineiden tai niin kuin itse tuotteen takaisinottaminen, jotta ne voidaan sitten uudelleen käyttää joko omassa tuotannossa tai sitten toisaalta myydä esimerkiksi raaka-aineena eteenpäin. Tänään ei ehditä mennä kauhean syvälle siihen, että miten päästä alkuun näiden liiketoimintamahdollisuuksien tunnistamisessa siellä oman arvoketjun varrella, mutta tässä tosiaan sitten, jos tämä aihe erityisesti kiinnostaa, niin kannattaa tulla sinne meidän työpajan. Mutta tosiaan nyt näin niin kuin ylätasolla, niin tässä alkuun pääseminen vaatii sen, että aloitetaan tarkastelemalla sitä yrityksen ja keskeisten tuotteiden arvoketjua. Ja pyritään ihan koko sen tarkasteltavan tuotteen tai valikoiman arvoketjun varrelta tunnistamaan, että missä vaiheessa, missä prosesseissa tällä hetkellä syntyy hukkaa tai erilaista tällaista epätehokkuutta, jota pienentämällä
päästään käsiksi näihin aikaisemmin läpikäytyihin liiketoimintahyötyihin. Ja sitä hukkaa voi olla totta kai niin kuin monenlaista erilaista. Jos käydään muutamia esimerkkejä läpi, niin voi olla esimerkiksi sellaista, että siellä niin kuin tuotteen kehitysvaiheessa on ikään kuin niin sanotusti lähdetty ylispeksaamaan tätä tuotetta, eli yhdistelty tuotteeseen turhan monia ominaisuuksia, turhan monia toiminnallisuuksia, jotka sit osaltaan tuottaa ympäristövaikutuksia, mutta toisaalta myös lisää sit tuotantokuluja. Sitten taas toisaalta voi olla, että siellä tuotteen elinkaaren aikana sillä tuotteella on hyvin matala käyttöaste, eli ison osan ajasta tuote on oikeastaan niin kuin täysin käyttämättä, eli siellä on niin kuin paljon sellaista arvoa, joita voitaisiin ottaa käyttöön nimenomaan esimerkiksi vaikka mahdollistamalla tämä tuotteen yhteiskäyttö ja saamalla se tehokkaammin käyttöön ja nostettua sitä käyttöastetta. Toisaalta siellä voi olla paljon tätä menetettyä uudelleenmyyntiarvoa, eli jos on kyseessä tuote, joka hyvin pitää sen arvonsa ja silloin niin kuin kysyntää myös sen elinkaaren siellä loppupäässä, kun se yhdellä asiakkaalla tulee käyttöikänsä päähän, niin on hyvä niin kuin miettiä sitä, että missä ne oman yrityksen tuotteiden, missä se jälleenmyynti tapahtuu tällä hetkellä. Eli jos me ajatellaan niin kuin Suomen markkinaa, niin Tori esimerkiksi on niin kuin hyvin keskeinen kanava tällä hetkellä, jos ajatellaan kuluttajatuotteita, niin näiden tuotteiden uudelleenmyyntiin sen sijaan, että esimerkiksi niin kuin brändit olisivat niin kuin vahvasti kiinni tässä jälleenmyyntimarkkinassa. Mutta totta kai siellä on myös paljon sellaista menetettyä asiakasarvoa, joka syntyy siitä, että ei vuorovaikuteta asiakkaan kanssa siellä tuotteen elinkaaren aikana. Eli ei tarjota niitä huoltopalveluita, ei tarjota päivityspalveluita ja muuta vastaavaa, jotka sitten osaltaan niin kuin myös ylläpitää ja syventää sitä suhdetta asiakkaaseen ja luo niin kuin sitä kautta sitä arvoa. Mutta sitten kun nämä keskeiset paikat tälle arvon menetykselle on tunnistettu, niin sitten on niinku helppo palata näihin keskeisiin kiertotalouden keinoihin ja lähteä miettimään sitä, että mitkä on ne niinku keskeiset keinot, jolla sit kehittää sitä arvoketjua ja liiketoimintaa kiertotalouden mallin mukaisesti. Mikä sitten muuttuu, kun puhutaan tästä kiertotalousliiketoiminnan kehittämisestä? Jos me verrataan tätä kiertotalousliiketoiminnan kehittämistä perinteiseen liiketoimintaan, niin monet sellaiset niin kuin tutut rakennuspalikat on edelleen ajankohtaisia. Eli jos me aiemmin mietittiin asiakaskokemusta ja toteutettavuutta ja liiketoimintapotentiaalia, niin nyt nämä niin kuin teemat on totta kai edelleen hyvin vahvasti keskiössä, mutta nyt sitten näiden lisäksi osa-alueiden läpi leikkaa myös se liiketoiminnan vaikutus ihmisiin ja ympäristöön. Ja on niin kuin hyvin tärkeää miettiä, että miten näitä negatiivisia vaikutuksia voidaan läpi sen arvoketjun pienentää ja sitten taas toisaalta kasvattaa näitä positiivisia vaikutuksia. Ja näiden tuttujen rakennuspalikoiden osalta on myös tärkeää tunnistaa muutama keskeinen muutos. Ihmisnäkökulmasta nyt kun ajatellaan tätä vastuullisuussiirtymää, niin ei riitä, että me ollaan asiakaskeskeisiä, vaan on myös niin kuin hyvin tärkeää miettiä sitä kumppanin näkökulmaa. Eli kiertotalouden liiketoimintamalleissa tyypillisesti vaaditaan myös sitä kumppaneiden läsnäoloa, eli pitää miettiä niin, että kaikki osapuolet tässä voittaa. Eli esimerkkinä voi olla vaikka se, että esimerkiksi tuotannon sivuvirran myyminen niin kuin toiselle kumppaniyritykselle, niin se pitää miettiä se liiketoimintamalli ja kumppanuus niin, että molemmat hyötyy siitä yhtä lailla. Toisaalta sitten taas asiakkaiden näkökulmasta niin tämä vaadittava asenteen muutos on tärkeää ottaa huomioon, kun lähdetään suunnittelemaan sitä liiketoimintaa ja sitä asiakaskokemusta. Eli esimerkiksi hyvällä muotoilulla on tosi iso rooli siinä, että mahdollistetaan myös tämä asiakkaiden siirtymä näihin kiertotalouspohjaisiin liiketoimintamalleihin. Eli miten pystytään esimerkiksi niin kuin luomaan positiivinen mielikuva laadusta, vaikka käytettyjen tuotteiden kaupan osalta sen niin kuin hyvän muotoilun avulla. Sitten taas toteutettavuuden näkökulmasta, niin totta kai laadun varmistaminen, kun me lähdetään miettimään näitä kestäviä materiaaleja, uusia materiaaleja, on niin kuin todella tärkeää, mutta sitten totta kai tiettyjen tuotteiden osalta myös nämä niin kuin säädökset, standardit, niihin vastaaminen on niin kuin aina tärkeää, ja ne saattaa nousta
niin kuin isompaan merkitykseen silloin, kun puhutaan joidenkin tuotteiden vaikka niin kuin uudelleen valmistamisesta tai korjaamisesta. Mutta sitten niin lisäksi joudutaan miettimään siinä toteutettavuudessa myös sitä yrityksessä tapahtuvaa osaamisen muutosta, eli kiertotalousliiketoiminnan toteuttaminen vaatii tyypillisesti aika tällaista niin merkittävää muutosta kyvykkyyksien näkökulmasta. Eli jos ajatellaan, että yritys, joka on perinteisesti keskittynyt siihen tuoteliiketoimintaan, lähtee siirtymään palveluliiketoimintaan, niin se totta kai vaatii sit myös sitä osaamisen kehittämistä siellä niin kuin yrityksen riveissä. Sitten taas liiketoiminnan näkökulmasta niin on syytä syventyä siihen liiketoimintamahdollisuuden kokoon ja sitten niin kuin huomioiden, että tyypillisesti tarvitaan myös investointeja uusiin prosesseihin, mahdollisesti myös niin kuin tuotantomenetelmiin. Ja usein ehkä ajatellaan, että nämä niin kuin, kaksi ensimmäistä, eli tämä asiakaskokemus, kumppanikokemus, toisaalta tämä niin kuin tekninen toteutettavuus, niin ne voi ollakin niin kuin aika suoraviivaisia saada toimimaan, mutta sitten missä sit niin kuin tyypillisesti tarvitaan paljon sitä mietintää ja mikä ehkä tuntuu niin kuin hankalalta ja voi tuottaa niitä vaikeuksia, on sitten tämä niin kuin liiketoiminta, mallin niin kuin kehittäminen niin, että se saadaan myös niin kuin toimivaksi ja skaalautuvaksi. Yes. And then I think next we're in a good place to switch the language into English at this point and start talking about developing and scaling up circular business models. So I think we are ready to welcome Marianne to join the conversation. I'm just making sure that she has been able to get into the meeting. Vaikuttaa siltä, että Marianne ei ole vielä linjoilla, mutta tarkistan nyt, että oliko Zoom-linkki, minkä välitit hänelle, eikä Teams-kutsu, kun vilahti tuossa sulla ilmoitus, että sulla olisi Teamsissa joku odotustilassa. Niin... Yes, Mariannalle on laitettu toi Zoom-linkki ja sitten hänellä on laitettu myös viesti ja hän sanoi, että hän olisi tuolla odotushuoneessa. Okei. Mä luulen, että hän saattaa olla nyt Teamsin odotushuoneessa. Tässä kohtaa ehkä kans voi hakea lasin vettä, kun me selvitetään asiaa. Yes, mä voin hyppää sen Teamsin kautta katsoa, että onko hän sillä puolella. Kiva. Ja nyt on myös hyvä kohta laittaa kysymyksiä tuonne chattiin. Jos nousi tässä Maxin ja Emma-Sofiin esityksen aikana jo ajatuksia mieleen. Juuri näin. Ja nyt ehkä vielä alustuksena, nyt kun saadaan Marianne linjoille, niin hän tosiaan mielellään varmasti vastaa myös kysymyksiin, niin jos ja kun hänen ajatuksista herää kysymyksiä, niin kirjoitelkaa niitä tuohon chattiin, niin saadaan hänet vastaamaan sit saman tien. No niin, nyt me saatiin Marianne linjoille. Great, welcome Marianne, and sorry for the hassle with the technologies. But yeah, we will soon let you introduce yourself a little bit further. But I think before that, a curious observation that we have made regarding scaling up and ramping up the circular business models in the marketplace. So when we are looking at the consumer market for circular business models inspiration, there are actually several companies, interestingly, in the sports apparel and equipment industry at the moment who have already successfully been launching different types of circular business initiatives. So we have Adidas looking at rental and take-back programs, in-store repair services. We have Houdini offering different rental options for both in-store and online, but also having this reuse program in place. We have Patagonia with their take-back program and some repair programs as well.
And then, of course, Decathlon, who are working basically across all these key sort of circular business models and tactics that we have been discussing in the previous sector. And next, we will have an opportunity to dive deeper into the case example of Decathlon and hear from Marianne her sort of key takeaways and reflections from her experiences of scaling up the circular business models at Decathlon. But yeah, welcome, Marianne. We are so happy and excited to have you joining us this morning. Maybe I'll let you introduce yourself. Thank you. So, hello, everybody. I'm Marianne. I'm based in the Netherlands. I worked in my previous career, as I always say, in digital innovation for more than 25 years. And then I decided to switch to sustainable innovation. And the last 2.5 years, I built the circular business at Decathlon. Massive effort that Decathlon is investing a lot of money in. So to go into the topic, let me tell you a little bit about the circular program at Decathlon. It consists of different pillars, as Decathlon says, building on some of the business that was already there and combining it with new elements. The first pillar is secondhand, which Decathlon sees as a massive market growing much faster than the market for new products. So this is definitely one focal point within the circular strategy to be able to be the biggest place for consumers to buy secondhand sports products. The second one is rental. And this ranges from everything from renting a stand-up pedal for 1 hour to subscription programs for bikes for as long as people need the bike. Then the third one is repairs, which Decathlon sees as the pillar supporting all the other circular models because it is needed basically for all the other circular models to work. And this builds on a repair program that Decathlon already had in place from the start of the company. Each store has a workshop where consumers can come in, for example, to have their bike repaired. And there's also repair capabilities within the different warehouses. So this is, let's say, the supporting pillar for the circular programs, and it also contains the sales of spare parts and instructions on do-it-yourself repairs for consumers. And the last one is recycling, which is also a very important program, but it started a little bit later, it's a super extensive program where Decathlon is both building up own recycling capabilities as well as investing in companies, acquiring companies, because it requires a lot of new technology. So all these 4 programs were designed basically around the promise to extend the lifetime of products as much as possible. So this is where the focus of Decathlon is. And because Decathlon believes the most impact in the short term is there. Of course, 80% of the impact of circular is in the design of the products. But this is a long-term program. Decathlon is working on that as well. Virtually every aspect of the company now has a sustainability person working on a different conception, a different design, a different production of the products. But this is a long-term game. So on the short term, to really make an impact, Decathlon decided to focus on extending the lifetime of the products and using as many circular models as possible to be able to do this.
And my first takeaway is that focusing on the impact is super important. And talking about impact for Decathlon, this doesn't only mean impact, environmental impact, but it also definitely means business impact. Because if you want to have all the people on board in the company, it's very important to show that these are also good business models and that these can also scale. So it's definitely a business angle as well as an environmental angle. And all the value creation is measured both in terms of CO2 savings as well as the economic value. And because Decathlon was fortunate enough to have some existing business models in place, it was also it was a bit of a faster start. So I know the turnover of 2022 was already mentioned in the presentation, but last year Decathlon was already at 650 million turnover for circular models. So this means it's already a business that is serious enough for everyone in the company to take this serious and to be inspired and motivated to work on this business. Then the second takeaway is offer consumers a mix of circular possibilities. So what we saw at Decathlon is that different models have different effects, for example, in different markets, for different types of consumers, and it's very hard to predict what works and what doesn't. So to be able to really learn and to be successful, it was very valuable to have a mix of the circular offerings. Because if the one doesn't work, we could still find out that consumers were interested in another model. It's very hard to also to launch the circular models for each product category. So we benefited a lot from the range of options to be able to test and find out which model was best for which product category, which market, and which consumer segment. So it's really this flexibility that Decathlon gained a lot from. The third takeaway was start learning as soon as possible. And this is probably the hardest part. As we know from innovation, it's always difficult to get started. It's scary, it's new, and it's unpredictable. And we faced all these challenges at Decathlon. And people have the tendency, I think, to keep studying on the models, to keep working on the best business model. And all this time that you are working behind the scenes, you are not actually learning. And this is a shame because nobody knows yet. These models are all new. And the best way to start is to dive in and to start doing it. And eventually, Decathlon benefited a lot from doing this because I think in some parts of the market, they now have this advantage that there are learnings already. And these learnings were, most of them were very positive, by the way. What Decathlon soon learned is that many of these circular business models were much more interesting than the traditional retail models, especially if we look at margin. So this also motivated people in the company to really work on them and to incentivize everyone in the company to make this happen. And this is actually a last point that is really important related to this. Starting was maybe easiest for the top of the company and the hardest for the middle management in the company. So if you ask me, where was the biggest hurdle, the biggest difficulty to
to build this circular business, it was within the own company. Store managers who are used to always do things in a certain way, and now we're confronted with change management and have to activate new models. This is the hardest part, but it's probably true for all forms of innovation. So circular is none different from that. And even though the models have shown to be very promising, it's still hard work to get everyone going to scale it up. But then again, the sooner you start, the more learnings you have to start activating them and to start telling people the potential of these models. So this was just a short wrap up of the circular program at Decathlon and my key learnings from building them. Great. Thank you so much, Marianne, for sharing, and for all the participants. If you have any questions that this surely raises, please type them in the chat. And we will make sure that you get answers either during this morning, or then we'll come back to those later on, either directly to you or in the workshop coming up later in September. But yeah, a couple of points that I just want to raise from what Marianne just went through. I think it's really interesting and exciting to notice that design thinking is playing such a crucial role in sort of like advancing and accelerating and building up the circular business model. So of course, us at Impactly and also the team at Design Forum Finland, we are both advocating for using design, service design, design thinking in kind of creating this transformation, and sort of hearing also now from Marianne that being kind of customer centric and trying to find the best fit for different products, markets, and consumers, but also learning by doing and really just going out there and starting to pilot and gather the learnings are essential tools. There is so much work that us design-minded innovators and developers have to do in terms of scaling up the circular business models. I think next let's head to the last. Should we we have a question in the chat to Marianne, if we can take perfect. that. Sorry, I didn't notice that question. Let's definitely take that here. So Kirsi is asking, Marianne, you say that investments have been significant. One, have they already paid back? And second, what do you expect to be the payback time? And third, when did you start at Decathlon working towards these topics? Okay, let me start with the last question. The program is really new. Decathlon started beginning of 2023 with the whole circular program. As I said, it built on several parts of the business that were already there, but really the whole framework of circularity, it started in 2023. When I talk about investments, it's really serious investments that are going. It's the #1 strategic priority for Decathlon. So we're talking about really, really substantial investments here. The payback time for these investments is slightly longer than for the traditional business, because this is always the case with innovations. You should give them a little more time, but the way Decathlon looks at it is this has to be a viable business as well. So it, like I said, it is tested also against economic measures, and it should really make sense. And if a business model doesn't work, it's best to retract it ASAP, not too soon, because you have to be sure that you have learned enough. But then it doesn't make sense to go on with a business model that has proven not to be successful yet. So it's all about learning fast, iterating fast, and then adjusting these business models so that they can start making money. The commitment for circular overall is there in a way that is really strong, because Decathlon, I think, sees also the value in the brand image,
the promise towards customers who really expect this nowadays of companies. Happily, we learned a lot already about the value of circular models and what they can also attribute to the regular business. So, for example, a circular customer up to now has a customer lifetime value of 2.5 times as much as a regular customer. It also attracts a new demographic, customers that Decathlon didn't attract before. So there's a lot of value in these things as well, and they add up to the whole picture. So, like I said, the commitment to the overall framework is there. Within the overall framework, some parts are prioritized and other parts are withdrawn or have to be changed. And looking at the several business models, the major focus is on the second-hand market. This is a really, really interesting market. I can't stress this enough. Margins are way higher than on the regular products, on the new product, and on the subscriptions. If we look at repair, this is a necessary element, like I said, but it's commercially, it will always be less interesting. So in this way, Decathlon looks at the models differently. So for repair, for example, the growth is way more difficult because you always have to scale up in terms of manual hours. So the expectations on the margin and on the growth are smaller than on these other models. But still, it's always also, it has to be a sound business model. Thank you so much for Kirsi asking the question and Marianne providing a great answer. I think at this point, there are no further questions. So I think passing on to you, Max, for wrapping up the session with how to get started with circularity. And I think at this point, we will switch the language back to Finnish. And we will thank you, Marianne, for joining us this morning. See you later. Thank you. Bye-bye. Thank you. Yes, eli tähän loppuun vielä käydään pikaisesti läpi, että miten tässä kiertotalouden kanssa päästään oikeasti alkuun. Ja tuossa Marianne hyvin niin kuin mainitsi niin kuin tiettyjä juttuja, mutta tämmöinen lyhyt recap vielä tähän. Mutta jos mennään käytännössä siitä, että mistä tästä on niin hyvä lähteä, niin totta kai se niin kuin lähtee pitkälti siitä, että tunnistaa ne eri mahdollisuudet, mitä sieltä eri niin kuin alueelta löytyy, ja niin kuin oli tässä aiemmin puhetta, niin se, että malleja on tavallaan niin kuin erilaisia, ja sitten sieltä tavallaan pitäisi niin kuin tunnistaa se, että mitkä mallit on niin kuin ehkä potentiaalisimpia mihinkin tuoteryhmiin, millä markkinoilla, ja tätä kautta sitten niin kuin luoda semmoinen niin kuin kokonaisvaltainen tavallaan arviointikehys siihen, että mistä lähdetään liikkeelle, ja sitä kautta sitten myöskin niin kuin luoda se tavallaan strategia kiertotalouden ympärille ja se business case siitä, että tunnistetaan niin kuin mitä lähdetään tekemään, ja myöskin se, että minkä tyyppisiä kyvykkyyksiä tämä tarvitsee. No käytännössä, kun tätä suuntaa on jo vähän lähdetty miettimään, niin jos hypätään seuraavaan kohtaan, niin sitten päästään pitkälti siihen, että tämmöinen jonkinlainen niin kuin lyhyt se pilotointi- ja skaalaussuunnitelma on yleensä aika niin kuin hyvä nostaa tähän esiin. Tässä nyt käytännössä se, että jos tuossa alkuvaiheessa on näytetty enemmän se, että mikä on se suunta, niin sitten tuodaan siihen niin kuin konkretiaa, että mitkä on ne käytännön vaiheet, mitä lähdetään tekemään esimerkiksi näiden eri mahdollisuuksien niin kuin pilotoinnin suhteen, miltä se tiekartta näyttää niillä. Sitten vastaavasti myöskin, miten niitä tarvittavia kyvykkyyksiä lähdetään rakentamaan. Ja sitten huomioida myöskin, että tässäkin vaiheessa, vaikka ollaan jo hyvin aikaisessa vaiheessa, niin aina hyvä miettiä vähän sitä, että no miten tätä voidaan sitten tarvittaessa lähteä skaalaamaan, niin tavallaan sitä kautta varmistetaan, että se laajentuminen on sitten hallittua ja tehokasta.
Ja siitä päästäänkin sitten tähän kolmanteen pointtiin, mitä Mariannekin tuossa nosti moneen kertaan esille, että sinne niin kuin pilotointiin ja niiden kyvykkyyksien rakentamiseen, niin sinne kun päästään mahdollisimman niin kuin nopeasti, niin tavallaan saadaan niitä oppeja ja pystytään validoimaan niitä avainhypoteeseja, mitä sieltä tulee. Ja sitten myöskin niin kuin sit samalla kehittää niitä kyvykkyyksiä, mitä tavallaan huomataan, että tarvii tai on jo tunnistettu aiemmin, niin tavallaan pystytään sitten rakentamaan sitä ja varmistaa, että se kokonaisuus toimii ja myöskin skaalautuu. Ja ehkä tässä hyvä huomioida, lyhyesti vielä ottaa tuohon taakse, niin ehkä huomioida se, että tavallaan tämä pilotoinnista jo täältä, kun niin kuin tulee niitä oppeja siitä, että mikä toimii, mikä ei toimi, niin näitä on hyvä myöskin aina vähän katsoa taaksepäin sit siihen, että kun on se niin kuin laajempi kehys niistä mahdollisuuksista, niin että miten se kuva päivittyy niiden oppien perusteella. No sitten oikeastaan tässä vaan hyvin nopeasti esimerkkinä, että miten näitä voidaan lähteä priorisoimaan. Ja nyt ei mennä tähän niin kuin tarkemmin, mutta käytännössä niin kuin pointtina pitkälti se, että katsotaan näitä eri näkökulmista, näitä eri niin kuin tunnistettuja mahdollisuuksia, mietitään, mitkä on asiakkaiden näkökulmasta sellaisia, mitkä on niin kuin halutuimpia, miten ne niin kuin toteutettavuus toimii, ja sitten toisaalta myöskin tätä kaupallista puolta, että missä on sitten niin kuin liiketoiminnallista potentiaalia, minkä tyyppisiä investointeja ne vaatii, ja tässä myöskin sit se, että niin kuin hyvä huomioida, että tuossa mainittu aiemminkin, niin jotkut näistä malleista voi olla sellaisia, että niissä pystytään rakentamaan käytännössä itse niitä kyvykkyyksiä, tai ehkä ne on jo olemassa, jolloin se on tavallaan täysin omaa toimintaa. Mutta sitten monessa voi olla myöskin se, että niin kuin kumppanuus niin kuin mahdollisena niin kuin toteutusmuotona, että miten että saadaan siitä kaikki irti. Yes. Ja sitten nämä kerralla kaikki näkyviin, niin joo, tosi nopeasti ylätasolla läpi. Joo, tässä nyt nostettu enemmän semmoisia niin kuin tyypillisiä oppeja, mitä huomattu eri toimijoilta. Että toisaalta, jos lähtee tuolta ihan vasemmasta reunasta, niin ollaan niin kuin huomattu, että aika helposti jäädään keskittymään siihen, että validoidaan sitä niin kuin asiakkaiden näkökulmaa siihen, että kiinnostaako tämmöinen, mutta sitten se, mikä sieltä jää helposti, on sitten se, että onko tämä oikeasti toteutettava, että onko niitä kyvykkyyksiä, voidaanko niitä kyvykkyyksiä rakentaa. Ja tässä niin kuin meidän pointti on pitkälti se, että kannattaa jo siinä aika alkuvaiheessa miettiä sitä toteutettavuutta, että ei jäädä ehkä jumiin siihen, mutta ottaa se huomioon kuitenkin siinä arvioinnissa. Toinen, mitä monesti nähdään, on että tätä niin kuin liiketoiminnallista puolta ei välttämättä olla mietitty niin paljon, jolloin ei ole ehkä täyttä ymmärrystä siitä, että mikä se niin kuin tarvittava investointitaso on, tai ei ymmärretä sitä niin kuin potentiaalin kokoluokkaa riittävällä tasolla. Ja se mihin tämä sitten helposti johtaa, niin johtaa siihen, että sieltä tavallaan ne asiat, mitä lähdetään pilotoimaan, ei välttämättä ole niitä, missä olisi niin kuin se paras niin kuin bisnesmahdollisuus. Helposti jää jotain näistä tarkastelematta, ja sitten se niin kuin pääpointti, että tavallaan tunnistetaan ne mahdollisuudet laajasti ja arvioidaan niitä, että mihin kannattaa oikeasti lähteä siitä niin kuin nopeasti liikkeelle siihen pilotointiin ja oppimiseen. Ja sitten ehkä semmoinen, mikä monesti niin kuin isommissa yrityksissä tulee, että sitten kun lähdetään kehittämään jotain tämmöistä uutta, niin se, että se helposti jää vähän niin kuin irralliseksi siitä muusta toiminnasta, niin tässä myöskin niin kuin se huomio siitä, että hyvä aikaisessa vaiheessa miettiä sitä, että niin kuin miten nämä kiertotalouden mahdollisuudet tuodaan osaksi sitä niin kuin päivittäistä liiketoimintaa ja miten se saadaan sitten niin kuin oikeasti tuotua osaksi sinne niin kuin prosessia ja sitä päivittäistä tekemistä. Mutta tämmöinen hyvin tiivis setti näistä opeista ja tosiaan niin kuin näistä niin jatketaan tuolla niin kuin työpajassa ja mennään siellä sitten vielä enemmän niin kuin käytäntöön näiden osalta. Iso kiitos kaikille, että pääsitte tänään aamulla meidän mukaan. Ja tosiaan, niin kuin Max totesi, niin 17. päivä 9 aamulla jatketaan sitten näiden teemojen parissa ja mennään pikemminkin sitten siihen, että okei, miten päästään viemään kiertotalousliiketoiminnan kehittämistä eteenpäin siellä
omassa yrityksessä. Eli jos aihe kiinnostaa, niin hypätkää ihmeessä meidän matkaan. Ja laitetaan vielä linkki tonne rekisteröintiin. Zoomin kautta ja löytyy totta kai Design Forumin verkkosivuilta myös. Mutta iso kiitos mun Maxi ja Mariannen puolelta kaikille tästä aamusta. Ja kiitos mun puolesta teille Emma-Sofia ja Max, ja kiitos kun toitte myös Mariannen kertomaan ihan ensinnäkäden tietoa siitä, miten skaalaaminen ja kiertotalouden ottaminen mukaan liiketoimintaan oikeasti käytännössä tapahtuu. Ja oli ilahduttava kuulla just, että ihan alusta ei tarvitse aloittaa, vaan siellä usein on paljon osioita, jotka jo liittyy siihen kiertotalouden mukaiseen tekemiseen. Ja sitten kun lähdetään vaan systemaattisesti rakentamaan, niin saadaan kasaan tuollainen erittäin upealta kuulostava Circular Program. Kiitos. Ja niin kuin Emma totiskin, niin tuolla chatissa löytyy ilmoittautuminen tuohon työpajaan. 31. mahtuu mukaan, että nyt äkkiä ilmoittautumaan. Ja toivottavasti nähdään sitten taas linjoilla. Kiitos. Kiitos kaikille. Moikka. Kiitos.